Me ollaan nyt Kolilla luontokeskuksessa ja täällä on käynnissä luonto- ja kalastusmatkailun kehittämishanke Vuoksen vesistössä ja tuolla seminaariluokassa asiantuntijat kertoo näkemyksiään, miten kalastusmatkailua Itä-Suomessa voisi kehittää. Palokin kosken purkaminen on ollut isolla agendalla myös ja kierrätetään tässä noita asiantuntijoita antamassa sitten pieni tiivistelmä noista pitkistä ja hyvistä puheenvuoroista. Minkälainen merkitys noilla vapailla Palokinkoskilla Heinäveden reitin kansallismaisemassa olisi Pohjois-Karjalan ja viime vuosina varsin kovia kokeneen Itä-Suomen elinvoimalle, erityisesti luontomatkailun sekä työllisyyden kannalta? No, matkailu tulee olemaan Itä-Suomen kasvava elinkeino. Tuntuu, että Lappi jopa vähän ylivuotaa ja toisaalta meillä on sauma tehdä se astetta eettisemmin, ekologisesti kestävästi ja myös tätä paikallista kulttuuriperintöä jotenkin autenttisesti vaalien ja mikä olisi ehkä sitten hienompaa kuin tämmöisiä luontokohteita palauttaa niiden niin kuin, oikeaan luonnolliseen tilaan ja kyllä siitä tämä Itä-Suomen uusi nousu myös tulee niin tavallaan tämmöisen niin kuin urheilupuolen, liikuntapuolen kuin sitten kulttuurimatkailun kautta. No, sä oot myös kuntapäättäjä ja kunnathan omistajana viime kädessä ratkaisee, puretaanko pato, eli miten Saimaan lohikaloille käy. Maakuntaliitto on viime viikkoina edistänyt kuntaomistajien ja valtion vuoropuhelua, niin mitenkäs hanke on edistynyt? No itse asiassa ajattelen, että maakuntaliiton rooli on ollut aika arvokas, että puolessa vuodessa pääministerin yhteydenotosta me on pystytty luomaan semmoinen keskusteluympäristö, jossa valtio on tuonut kunnille pöytään heidän ajatuksen ja tarjouksen ja kuntapäättäjät riittävän tietopohjan kanssa ihan muutamissa viikoissa ottaa kantaa siihen, että lähdetäänkö Palokin voimalaitoksen osalta tämmöiseen niin kuin tytäryhtiövaiheeseen ja hankkeen selvitysvaiheeseen perustetaanko jopa jo tämän vuoden aikana hankeyhtiö. Musta se on tähän velloneeseen keskusteluun aika iso edistysaskel ja luo ehkä kuvaa siitä, että työ hankkeet eteen on kannattanut ja vaikka se on pitkä prosessi, niin kyllä se tulee sitten päätökseen jossain kohtaa. No, miten se oma kanta sitten ja miten omistajana tulisi ohjata yhtiötä PKS:ää toimimaan? No, kaikista paras tilanne olisi, että kunnat pystyisivät tähän tarttumaan PKS:n kanssa yhteistyössä, koska Suomen näkökulmasta tämän Palokin sähkötuotanto on vähän merkityksellinen, mutta jos näin ei ole, sitten kuntien täytyy olla rohkeita omistajaohjaajia. Kyllä mä ajattelen, että ihan tämmöisestä niin kuin ylisukupolvisesta näkökulmasta on kyse omien lapsien tulevaisuudesta siitä, että Suomelle myös on tulossa laajat suojelu- ja ennallistamisvelvoitteet. En keksi yhtäkään syytä, miksi tätä patoa ei pitäisi purkaa ja koskia päästä virtaamaan vapaina. Miten Samsa ne ympäristöjärjestön tavoitteet ja alueellinen elinvoima sovitetaan yhteen tämmöisessä patoasiassa? No kyllä se mun mielestä on jokaisessa, missä ollaan mukana, niin nimenomaan ihan automaattisesti sovittunut yhteen, koska niin kun, paikalliset lähimpänä niin kun näitä koskien ennastamiskohteita ja paranpurkukohteita asuvat ihmiset, niin hehän on ne, jotka hyötyy siitä ensimmäisenä. Yleensä maisema paranee, sen patoaltaan sijaan tulee niin kuin upea koski niin kuin Virtaankoskella. Sitten tietysti he pääsee näkemään niitä kaloja, mahdollisesti kalastamaan niitä kaloja. Ja sitten kyllä yleensä niin kuin myöskin se työsuunnittelu ja varsinkin se urakointi, niin pyritään hyödyntämään paikallisia urakoitsijoita, joilla on onnistuttu siinä tosi hyvin. Sitten paikalliset kivitoimittajat, sehän tarvitaan valtavia niin kuin kivimateriaalia näissä koskien ennastamisessa, niin yleensä käytetään sitten paikallisia toimijoita siinä. Ei siinä ole tarvinnut hirveästi temppuja tehdä. Tietenkin siinä, että he on ne paikalliset ihmiset on ne, jotka näkee sen muutoksen siinä ja sitten he kokee myöskin monesti vastarintaa sisällä mille tahansa muutokselle, niin sitten he on ne, kenen kanssa täytyy jutella eniten. Että näin tämä tulee muuttumaan ja miksi se pitäisi muuttua ja näin. Ja me esimerkiksi Virtaankoskella Sysmässä niin vietiin näitä paikallisia ihmisiä niin pikkubussilla Hiitolajoelle, kun ei heillä ollut oikein käsitystä, että miltä se vapaa koski näyttää, koska niitä ei ihan hirveästi Suomessa niin kuin siellä Sysmänkään suunnalla ole. Ja sitten he tulee sieltä iloisin mielin takaisin. Ja sitten jotkut ei ollut päässyt mukaan, niin järjestettiin toinen reissu vielä sinne. Ja sitten niin se lähtee sille ihan automaattisesti muuttumaan niin ne asenteet ja he rupeaa haluamaan sitä sellaista vapaata koskea myös sinne itselleen. Ja tätä meinataan kyllä hyödyntää, niin kuin ajateltiin hyödyntää myös Palokissa.
että siellä on vielä paljon enemmän niin kuin kiinteistöomistajia siellä Juojärven rannalla kuin esimerkiksi sitten tuolla Virtaankosken osalla, Tainionvirran rannalla, niin täytyy viedä ehkä niitä ihmisiä just sieltä Juojärveltä Palokin yläpuolelta, niin missä sitten se tilanne vähän muuttuu, niin esimerkiksi Hiitolajoelle tutustua näihin vapaisiin koskiin. Ja sitten ei käy niin, että kun me ollaan vesilupa saatu vaikka siihen padonpurkuun, niin sitten tuleekin joku vyöry niin kuin valituksia. Mutta näistä valituksista aina niin kuin ollaan huolestuneita siitä, että ihmiset valittaa näitä padonpurkukohteita nurin, mutta meilläkin on nyt 69 vaarallisesteen purkuprojektia, missä me ollaan oltu mukana WWF:nä. Yhdestäkään ei ole tullut yhtäkään valitusta. Niin kuin siellä on tehty pohjatyö ensin, eli saatu ihmiset Niin. tajuamaan, että tämä voi olla niin kuin hyvä investointi henkiselle ja fyysiselle ja luonnolle, eikä niinkään kuluerä tai mikään rasite. Niin, siis kyllä tässä on tietysti, kun maailmallahan on tehty jo paljon, esimerkiksi Ranskassa on tehty Euroopan eniten padonpurkuja. Ja siellä se on, he tietää itsekin, että se on ollut tämmöinen top-down-tyylinen tapa, että niin kuin Pariisista on sanottu ja päätetty, että nyt tämä pato lähtee. Niin siellä on tullut valtavaa vastarintaa. Siellä on ollut isoja mielenosoituksia. Mä oon ollut itse siellä Selunenjoella semmoisessa tilaisuudessa, missä paikalliset niin kuin sylki näiden niin kuin seminaariosallistujien päälle, kun me käveltiin sinne. Ja se oli ihan uskomaton silleen. Ja kyllä siitä oli niin kuin jotain opittavaa, ja he itsekin tiesi siellä niin kuin Ranskassa, että ei näitä ihan näin pitäisi tehdä, että ihmisiltä katoo niin kuin esimerkiksi siinä tapauksessa Tekojärvi, jota he käytti niin kuin virkistykseen omasta mielestään, pieneen veneilyyn ja näin. Tosin he ei sitten kertonut sitä siinä, että siellä oli valtavia sinilväkukintoja, se oli myrkyllistä se vesi, ja nyt siinä on sitten niin kuin vapaana virtaava lohijoki. Että kyllä nyt siellä sitten taas ne asenteet on jo tämän puolella. Mutta kyllä sun täytyy tosissaan ottaa ikään kuin ne paikallisten niin kuin huolet. Ja tässä Palokissa ehkä ne huolet on vähän, musta tuntuu erilaiset näiden omistavien kuntien osalta, että muuttuuko maisema ja miten vedenpinnat muuttuu, koska nytkin ollaan tällä hetkellä Pohjois-Karjalassa, mutta hyvin kaukana Palokista. Et sitten ne huolet on ehkä tässä tapauksessa enemmän sitä, että menetetäänkö me niitä osinkoja vaikka. Ja sitten kun on ollut pikkusen semmoista väärää tietoa valitettavasti liikkeellä ikään kuin, että on puhuttu niistä koko PKS:n maksamista osingoista kunnille, kertomatta sitten, että mikä on se Palokin osuus siellä vuosittain maksettavista, että se on kumminkin sitten aika paljon pienempi kuin se koko raha, mitä sitten sieltä vuosittain saadaan. Ja tässäkin vielä sitäkään rahasta pientä, niin ei kukaan menettämässä. Siis sehän korvataan, ja kumminkin valtioneuvostonkin ja valtionäkemys se, että maksetaan pikkusen enemmän kuin mikä se todellinen arvo on, koska eihän muuten se myyjä lähtisi välttämättä tähän prosessiin mukaan, jos se saa plus minus nolla sen, mikä sen arvo on. Että siitä vaivasta, mitä tämä prosessi niin kuin myöskin aiheuttaa vuosien ajan, niin myöskin siitä halutaan korvata. Eli tästä voi päätellä, että kaivataan enemmän avointa keskustelua, oikeita tietoa, eikä sitä, että poteroista huudellaan, koska silloin väärä tieto leviää ja angstit vain pahenee. Niin, kyllä tietysti vähän silleen pettynyt. Voi itsekin, että kun on nyt näistä 4 tällaista tilaisuutta ollut ja Valamon luostarissa oli sen päälle vielä semmoinen 5. tilaisuus, missä säkin olit mukana silloin, missä kerrotaan nimenomaan sit näitä tietoja ja saa kysyä, kaikki asiantuntijat on paikalla, niin aika huonosti sitten niin kuin kuntapäättäjät on niihin osallistunut. Että onko sitten se, että jotenkin koetaan, että sinne osallistuminen on jonkunlainen kannanotto. Ja sitten samaan aikaan sitten ainakin lehdistön suuntaan on saatettu antaa haastatteluja, että ei ole riittävästi tietoa. Palokkistahan on tehty 6 erillistä selvitystä viimeisen 20 vuoden aikana. Ja mä sanoisin, että varmaan yksikään tämmöinen, niin kuin ainakaan padonpurkuhanke eikä oikeastaan vesitaloushanke ole yhtä hyvin selvitetty kuin tämä Palokin padonpurku, koska se on niin iso. Ja sitä on selvitetty niin kuin juurta jaksaen. Kaikki luvut on hyvin tiedossa. Ehkä pois lukien se, että meillä on niin kuin arvauksia, valistuneita arvauksia siitä, että mitä se Palokin voimalla sitten rahallisesti tarkoittaa tälle Pohjois-Karjalan sähkölle. Ja senkin saisi sitten selville, jos se Pohjois-Karjalan sähkö sen suostuisi ihan vaan sanomaan. Se on liikesalaisuus. Se on liikesalaisuus nyt sitten tässä tapauksessa myöskin jopa omistajien suuntaan, näin he on sanonut. Mutta tietysti tätä pikkusen mutkistaa se, että he sitten meni tekemään kaiken tämän Palokki-keskustelun keskellä kumminkin, koska tästä on puhuttu jo vuosikymmeniä, niin päätöksen investoida uusiin turbiineihin siellä. Ja tietenkin se nyt sitten vähän vaikeuttaa sen arvonmääritystä, että heillä on varmaan jonkinlaisia odotuksia siitä, että nämä uusi turbiini tuottaa sitten vähän enemmän. Ja ehkä sen takia sitten on ihan järkevää nyt pyörittää muutama vuosi. Sen aikaa, kun vesiluvan hakeminen vie sitten, niin pyörittää näillä uusilla turbiinilla sinne saadaan toivottavasti parilla eri niin kuin virtaama-olosuhteessa. Että ehkä kuiva vuosi vähän tai enemmän niin virtaamaa sieltävä vuosi. Sitten voidaan ekstrapoloida ikään kuin se, että mitä tämä voisi seuraavan 15 vuoden aikana tuottaa. Ja
sitten saadaan se summa siitä. Eikä tässä nythän tässä tuntuu, niin kuin, että me mennään hirveän hitaasti eteenpäin ja kaikki täällä vuorotellen itse asiassa tänäänkin vähän sitä valittiin, että miksi tämä on niin hidasta ja tervajuontia. Mutta mä väitän, että kun me katsotaan tätä 15-20 vuoden päästä tai 50 vuoden päästä ihmiset katsoo ja tietää tästä, niin heidän mielestään on tapahtunut silmänräpäyksessä. Ja nyt kun me eletään tämän muutoksen keskellä tässä, niin tämä tuntuu kauhean hitaalta. Mutta mä uskon, että tämä menee itse asiassa loppujen lopuksi aika nopeasti maaliin. Ja eikö niin, että Palokin padon tuotto on samaa luokkaa nykyään kuin yksi moderni tuulivoimala? No jos ne valistuneet arvaukset sen niin kuin vuosituotosta pitää paikkansa, niin kyllä. Jos puhutaan semmoisista omistautuneista harrastajista, mitkä pistää kalastukseen paljon rahaa, niin miten tämmöistä ryhmää voisi houkutella, jos Palokin kosket vapautuisi? Tälle ryhmälle äärimmäisen tärkeää on se, että se matkailutuote tai palvelu on kestävä, eli se ei riitä pelkästään, että pääsee niinku tuhlailemaan ja ostamaan mitä haluaa, vaan he ovat hyvin tietoisia näistä kalastuksen vaikutuksista ja heidän matkailuvaikutuksista. Ja he etsivät sellaisia kohteita, joissa voi esimerkiksi pyydystää kaloja kestävällä tavalla. Ne yritykset toimii kestävästi sekä mielellään myös, että heidän omat toimenpiteet niin kuin edistäisivät kalakantoja, että he eivät ole kaikki tällaisia, että pitää kalastaa kaikki mahdolliset kalat pois, vaan että siellä ollaan hyvin valikoivia tämän kalastuksen ja saaliinkin suhteen. No sä mainitsit, että Suomi ei ole hirveän tunnettu kalastusmatkailumaa maailmalla, niin voisiko tämmöinen Palokin ennallistaminen toimia vähän niin kuin semmoisena lippulaivakohteena? No kyllä kun miettii, minkälaisen tarinan siitä saa, niin vaikea niin kuin olla herkuttelematta sillä ajatuksella, että miten mielenkiintoinen niin kuin luontomatkailun kehittämismahdollisuus tässä olisi, koska se, mitä se edustaa, niin kyllä ihan ehdottomasti resonoi todella monella tavalla juuri näiden intohimoisten kalastajien kanssa, jotka suhtautuu tähän harrastukseen niin kuin tietynlaisella hartaudella, että sen aika monta täppää siitä kestävyydestä ja merkityksellisyydestä ja luonnonläheisyydestä ja pyydystyskaloista niin kuin mätsää kyllä. Ja ihan vaan, että kuinka hieno niin kuin tarina siitä saisi, jos mietitään vaikka sosiaalista mediaa, että mihin ihmiset kiinnittävät tällä hetkellä huomiota, plus vielä kansainvälinen lehdistö ja kaikki tämä näin, että se ei ole pelkästään vaan niin kuin kalastusmatkailu, vaan kyllä se minun mielestä on ihan koko tätä Itä-Suomen brändin rakentamista. No näitä hyviä kalastusmatkailutarinoita maailma pullollaan ja Tanskassa meritaimen on se juttu, sitä on käytetty veturina siellä. Minkälaisista summista esimerkiksi Tanskassa puhutaan meritaimenen kalastuksen osalta? No siellä on tällaista, että ne tarkkaa tutkimustietoa niistä summista ei ole, mutta siellä on, sanotaan vaikka, että 30-50 000 matkailijaa vuosittain ja helposti voidaan ajatella, että jokainen jättäisi vaikka 1 000 euroa, niin kyllä siinä 10 miljoonista vuosittain niin kuin lähdetään puhumaan hyvin nopeasti. No sä oot listannut heikkouksiksi, että päätoimisia kalastusmatkailuyrityksiä on vähän Suomessa ja sesonki on lyhyt, niin miten tämmöinen vapaana virtaava Palokki voisi muuttaa tilannetta? Ehkä juuri tällaista premium-tuotetta, mitä sinäkin tuossa nostit esille, että meidän ei kannata tavoitella niitä segmenttejä, joissa se kulutus on vähäistä, koska niin kuin heidän varaan on sellaista ympärivuotista liiketoimintaa vaikea rakentaa, vaan että juuri tämä, että on riittävän vetovoimainen ja arvokas kohde, että sitten sinne kannattaa tulla kauempaakin. Se on sitten liiketoiminnan kannalta taas todella hyvä, jos pystytään tavoittelemaan näitä segmenttejä, jotka on oikeasti valmiita sitten käyttämään rahaa tällaisiin elämyksiin. Ja se voisi rohkaista sitten yrityksiä myös investoimaan. Juuri näin, ja joka tapauksessa me tarvitaan niin kuin investointeja, että se matkailu kasvaa, että me ei niin kuin kädet taskussa se matkailu ei todellakaan kasva, mutta tietysti se, että onhan tällainen niin kuin Palokki-hanke monen 10 miljoonan euron investointi, ja jos ajatellaan vaikka tällaista hotellirakentamista, niin se on yleensä 20 miljoonan investointi, että jos verrataan siihen sitä vaikuttavuutta, niin minun mielestä siinä on niin kuin aika hyvät mahdollisuudet saada rahoille vastinetta. Mitäs kaikkea siellä Hiitolajoella on tapahtunut sitten koskien vapauttamisen jälkeen? No ensinnäkin sinne on tullut lohet sinne paikalle, ennallistettuja koski, että sitä mukaan kun kosket ennallistettiin, kosket vapautui, niin sinne seuraavana syksynä aina lohet saapu kudulle myöskin taimenet ja kovasti siellä on kudettu ja lisännytty, mitä meidän seurantatuloksetkin osoittaa.
Niin, pitääkö se paikkaansa, että ne lohet löysi sinne saman tien? Joo, kyllä se pitää paikkansa, eli ihan kunnostuksen aikanakin siellä kaivinkoneen kauhan alla naaraslohet kaivo kutumonttuja siellä, että kyllä ne oli ihan välittömästi paikalla. Palokkiin verrataan Hiitolajoellahan se tilanne, että siellä on hyvin emokaloja. Ja Palokissakin tietenkin ensimmäinen homma on saada ne alueet ennallistettua, ja kuten Hiitolajoellakin ne on parhaan tietämyksen mukaan tehty kutusorakat oikeassa paikassa riittävästi poikastuotantoalueita, mutta sinne pitää saada myös sitten emokaloja. Ja Palokissakin nehän tulee sitten istutusten kautta. Halutaanko sinne sitten järvilohta kotiuttaa vai taimenta? Taimenta Heinäveden reitillä on, ja jos järvilohta halutaan kotiuttaa, niin sinnehän täytyy sitten istutuksia tehdä, ja tiukat kalastussäännöt on se edellytys, että siellä on näitä kutukaloja. Ja Hiitolajoellahan saa kalastaa tällä hetkellä, mutta se on hyvin tiukasti säännösteltyä, että se ei saa vaarantaa kalakantoja. Ja monesti verrannutkin, että kyllä nämä ensimmäiset emokalat se olisi vähän kuin siemenperunalta söisi, jos niitä ottaisi se savupönttö, että pitää malttaa mieli, että tavoitteena toki on kalastusta kestävät kalakannat, mutta sen kanssa pitää malttaa odottaa vielä. Sä mainitsit omassa puheenvuorossasi siitä, että Hiitolajoella on näkynyt aika paljon muutakin porukkaa ihailemassa vapaita virtoja kuin vain kalastajia. Joo, tämä pitää paikkansa, että laskureiden mukaan siellä taisi viime kesänä olla 35 000 kävijää, mikä on tuommoiselle aika syrjäiselle paikalle. Se on aika paljon kävijöitä, ja kalastajia siellä näkee äärimmäisen harvoin. Että tämmöinen varsinainen kalastus siellä on hyvinkin marginaalista, kun ajatellaan sitä turistiliikehdintää. Ne on enemmän sitten vapaiden koskien ihailijoita, ihmettelijöitä, luontomatkailijoita, ja syksyllä siellä on hieno katsoa sitten lohien kututouhuja. Että ei se kalastus on aika pieni osa kuitenkin. Minkälaisia ajatuksia Lieksan kaupunginjohtaja näkee keskustelussa olevasta Palokin padon tilanteesta? No, tämä asia on keskusteluttanut todella paljon meidän poliitikkoja, ja mehän ollaan nyt täällä Kolilla Lieksassa, joka on kuitenkin jonkun matkan päässä tästä Palokin koskesta. Meillä matkailu on täällä todella iso, niin kuin merkittävä elinkeino, ja halutaan sitä vielä kehittää. Eli tässähän on kyllä paljon potentiaalia, mitä tänäänkin on kuultu, näitä puheenvuoroja erinomaisia siinä, että mikä olisi mahdollisesti vapaana virtaavien koskien mahdollisuus, mutta sitten tässä on se toinen puoli, mitä täällä paikalliset miettii, eli sieltä tulee merkittävä määrä kuitenkin tietyllä tavalla sitä meidän energiaa ja myöskin tuloja, joten tässä kun saadaan kaikkia niin kuin hyväksyttävä kompromissi, joka tyydyttää kaikkia osapuolia, niin uskon, että silloin tässä on mahdollisuuksia, mutta tässä on nämä kaksi eri puolta, mutta tietenkin niin kuin tässä on tänään kuultu, niin nämä ympäristöarvot on erittäin painavia. Tämä on varmaan kiihkeä puheenaihe, ja tänään on kuultu paljon asiaa Palokista muun kalastusmatkailun ohessa. Ihan hirveän montaa padon jättämisen puoltavaa lausuntoa ei ole tänään kuultu. No joo, tässä ehkä nyt on semmoinen ilmiö, että tämä tilaisuus varmaan houkutteli erityisesti niitä, jotka ovat pro tässä asiassa. Ja siinä mielessä olisi ollut tietenkin hyvä, että täällä olisi ollut myöskin niitä luottamushenkilöitä paikalla, joilla on epäilevämpiä kantoja, jotta oltaisiin saatu käytyä sitä keskustelua. Meillä tosiaan viime viikolla valtioneuvosto järjesti täällä näitä tilaisuuksia, joihin oli laaja poliitikkojen osanotto, ja siinä saatiin niin kuin vähän sillä tavalla, että vähän kaikkia kantoja oli yhdessä, joten silloin kun sitä keskustelua käydään niin kuin samaan aikaan, niin se sama tieto tulee myöskin kaikille. Et sitten jos on tämmöinen tilaisuus, johon tulee sitten erityisesti samanmielisiä, niin silloin me ei tavoiteta välttämättä aina niitä, jotka ovat sitten jotain toista mieltä. Että siksi näitä keskustelutilaisuuksia tarvitaan paljon, että kaikille tulee tämä sama tietopohja. Ja sitten siksi me tarvitaan myös tämmöistä videoa, niin me voidaan tätä sitten. No sitäkin kautta voi tavoittaa ihmisiä. Joo, toivotaan. Kiitos. Kiitos. Mitäs mieltä ne paikalliset vesialueiden omistajat, Juojärven ja Heinäveden reitin osakaskunnat ovat tämmöisestä palokkikeskustelusta? No ne on todella myötämielisiä asialle, että siellä on meillä kalatalousalueella tehty käyttö- ja hoitosuunnitelmat, ja näitä ennallistamisia on niin kuin pienessä mittakaavassa niitä on tehty mihin niin kuin tavallaan on ne osakaskuntien paikallisten ihmisten varat riittänyt, että niin kuin Jyrkylinjoki tulee ensimmäisenä mieleen viimeisimpänä, että ne on niin pienellä rahalla tapahtuvia, että tämä Palokkihan ei tietysti alue pysty muuta kuin olemaan hengessä mukana, että meillä ei niin kuin resurssit siihen riitä, mutta sitten jos ajattelee
tätä lähintä osakaskuntaa, Karvi-osakaskuntakin, joka siinä Palokin alapuolella on ja jotka nauttivat niitä korvauksia siitä, mikä on aikanaan määrätty, kun se voimalaitos on rakennettu, niin sinne on määrätty, että he saavat sitten kompensaatiota näitä kalanpoikasia istutetaan sinne, että heillä olisi niin kalastaa sitä, niin totta kai hekin ymmärtää sen, että tämähän on vaan niin kuin keinotekoista kalakannan luomista sinne, että nyt esimerkiksi viimeisimmässä tässä velvoitesuunnitelmassa, niin nehän on hyväksynyt myös sen, että sinne istutetaan tätä rasvaevällistä sinne niin kuin Kermankoskien vapaille alueille, joita he ei voi edes kalastaa koskaan, kun se on nyt rauhoitettu ympäri vuoden, mutta että siitä voidaan sitä osaa siitä rahasta käyttää myös siihen, että saadaan sitä luontaista kantaa sinne parannettua näillä kompensaatiorahoilla, mitä tästä Palokin voimalaitoksen kompensaationa on määrätty sen, oliko se 80-luvun vesioikeuden päätöksen perusteella. Että kyllä sillä ymmärretään, että tämä on niin kuin kaikkien edun mukaista, jos siinä edistyttäisiin Palokissa niin siihen vapautuksen suuntaan. No jos Palokki vapautettaisiin, niin syntyisi uusia kutualueita, niin millainen merkitys tällä olisi? No Saimaan osalta se on ihan ehdottomasti kaikista vaikuttavin toimenpide ja tuommoisia hehtaarimääriä ei synny niin kuin mistään monia kohteita niin kuin kunnostamalla laajemmalla alueella. Että noin pienellä alueella, noin isot alueet, niin se on ihan ykköshanke ehdottomasti. Ja voi sanoa, että niin kuin, jos vaikuttavuutta ja kun haetaan vaikuttavuutta, niin sieltä ne tulee. Ja helpotusta se toisi sekä järvilohelle että taimenelle? No Järvilohen tilanne on niin heikko ja Pielisoki-alakoitajoki kokonaisuus tällä hetkellä ei riittävällä tavalla toimi, niin se voisi olla semmoinen lisäkohde tähän Saimaan hoitoalueeseen ja kannattaisi ehdottomasti Järvilohi sekä sitten tuo Heinäveden taimen sinne kotiuttaa. Niin se vapauttaisi 1500 kilometriä uusia reittejä. Mitä se tarkoittaisi? No yleensäkin se, että kalat pääsee liikkumaan ja lisääntymään ja hakemaan niitä sopivia elinympäristöjä. Sitten se loisi myös ison kunnostuspotentiaali hanke niin kuin jatkumon tuonne Juojärven reitille, että varmaankin niin kuin pääsääntöisesti puhutaan sitten niin kuin taimenen elinympäristökunnostuksia, mutta Palokissa myöskin järvilohi tulisi todennäköisesti olemaan se hoitolaji. Tässä oli päivän anti, mitä kaikkea on puhuttu tänään täällä avoimessa yleisötilaisuudessa. Mitä mieltä sä oot? Paa peukku ylös tai alas tai vielä parempaa, heitä kommentti. Pitäisikö Palokki purkaa vai ei?